Ei se mitäs olla täällä ole. Ota nyt easy. Ei ne aina mene silleen kuin suunniteltu. Joo. Mut vaikka ei mene, niin vittu mä oon tän gamein Mozart. Mikä vittu Mozart? Joku köyhä prosversio Mozartista. Oh, hiljaa. Mä oon näiden keikkojen Mozart. Siis, tiedätkö kuinka mun tällaista mä oikein duun? Varmaan joku 2, vai? No itse asiassa joo. Salee just 2. Mut vitu hyvin ne on aina mennyt. Mä kertaakaan jäänyt poseen. Tää ammatti, tiedätkö? Se on valinta. Valinta, josta ei oo pois pääsyä. Et sä vittu saatana lopettaa nyt ton niiskuttamisen. Siis joo, mulla on varmaan joku flunssa tai jotain. Siis mihin sä oot poika ton nokkasoikeen työntänyt? No, nyt kun sanoit, niin olin mä tosiaan tyypin kanssa pari vuotta sitten. Siis näyttää ihan siltä, kun toi sun nenä olis saanut jonkun... Ei! Lisa. Sano. Oh, hiljaa ja avaa se ovi. Avaa se ovi. Ei äkkinä se liikkuu. Avaa. Olen lääkäri, mutta en ota vastaan kotikäyntejä. Enkä ole myöskään tehnyt sukupuolitautitestejä moneen vuoteen. Siis, häh? Siis lopeta kniideri se kniidaaminen ja näytä missä kassakaappi on. Ja lopeta vittu nyt toi spiidaaminen! Ai ai. Näyttää pahalta tuo nenä. Näinkin itse asiassa heti päältä päin, että tuon aiheuttaen neisseriä gonokkoe-ae. Mikä hoe? Gonokki. Eli? Tippuri. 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 Voi perkele, mitä helvettiä nyt? Siis mitä helvettiä oikeesti? Et kai sä sitä tyyppiä nyt nenällä soppannut? No nyt saa, kyllä se saattoi sinne jossain vaiheessa osua. Mitäpä jos tehdään nyt niin, että hoidetaan toi sun nenä kuntoon ja käydään kassakaapin sijasta mun lääkekaapilla? Eiks niin? Toi on kyllä ilkeän näköinen. Kyllä tässä mulla on parempi hoitaa kuntoon, niin tulee jotain vakavampaa. No se on just näin. Pieni hetki. Noni, elikkäs. Otat näitä 2 kertaa päivässä 3 päivän ajan, eikä missään nimessä jättää kuuria kesken. Eikä mielellä alkoholia samaan aikaan. Kiitos. Voi vittu, mitä sakkia. Ei nyt mennyt keikkaan putkeen mun otsamatilta. Oliks tääkin joku valinta? No olihan sullakin valinta. Työnnätkö nenäs jonkun tippuripesän sisään, vittu? No true, mut tsiikat tätä mimmiä. Ne vörtti valinta. Mm-hmm.
kniidari toi kniidaaminen ja näytä missä kassakaappi on. Ja lopeta vittu nyt toi spiidaaminen! Kyllä pahan näköinen toi nenä. Todeta, että tuon aiheuttaja on neisseri ja Gunnar voi aina. Mikä voi? Vittu onnakki! Yksi pelkkä semmonen. Kuinka kova? Voit vetää kova.